syyskuun raikkaat aamukasteet jatkuivat. Ylitin kahrisillan, silmälasieni linssit kastuivat. Helsinki edistää hyvinvointia ja kestävää kehitystä halkaisemalla Vallilan laakson joukkoliikennekadulla. Vallan osoittaessa mahtinsa kaupunginosien ulkoilualueet menettävät merkityksensä. Siirtolapuutarhat sulkevat porttinsa. Kaupungin valtuusto päätti oikeiston ja sossujen äänin tuhota vanhan kulttuuriympäristön. Ne saatanat kaatavat salavat. Pian bussit jyräävät puistolle. Ne pistävät uhan alle laakson eläin- ja kasvikunnan. Osmankäämit, horsmat ja heinikot jäävät alle asfaltin. Minä vastaan valinnoistani. Olen osa elinympäristöäni. Minä en antaudu tylylle tyhmyydelle. Minä puolustan puistoa.